Bö. Tällä viikolla, tai oikeastaan nyt vaan pari päivää, tässä on ajeltu nyt tällaisella PYD-siilillä ja tätä autoa on kyllä toivottu. Monen katsojan toiveina on ollut saada tää koeajo ja tähän on ollut ilmeisen pitkät jonot tuolla maahantuojallakin ja sitten tuossa oli vähän vielä sellainen pieni incidentti tämän auton kanssa, että mä en saanut sitä silloin kun oli alun perin suunniteltu, mutta palataan siihen tuossa videon lopulla, koska se liittyy oikeastaan, voisi sanoa melkein sellaiseen ainoaan kysymysmerkkiin tämän auton osalta. Hei! Electric Weekend 2-4. päivä elokuuta voi koskella Suomen hauskin ja paras sähköautotapahtuma. Katso lisätietoja Facebook-sivuiltamme. Electric Weekend. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Ja taas lähdetään tuosta ulkopuolesta liikkeelle, niin mä löydän tästä kyllä hyvin helposti sellaisia piirteitä, että tää olisi hyvin Porsche Taycanmainen. Toi keula on, varsinkin nuo valot, niin siellä on selvästi samanlaista otetta. Tosin tää on aika paljon kapeampi kyllä kuin se Taycan. Mutta tietysti myös sit Model 3:een verrattuna niin hyvin paljon samanlaistahan tässä on. Erittäin loivassa kulmassa toi tuulilasi ja erittäin pitkälle menee toi keula, että sillä on saatu ilmanvastuskerrointa aika pieneksi. Oliko 0,219. Tää on kyllä todella sulavalinjainen auto ja näyttävän näköinen laite. Ja täytyy sanoa, että rouva Lohikäärme ei yleensä kommentoi näitä autoja juuri mitenkään, mutta tästä autosta rouva Lohikäärme sanoi, että onpa kaunis väri. Ja rouva Lohikäärmeen kielellä se tarkoittaa, että on hyvännäköinen auto, koska jos mä kysyn rouva Lohikäärmeeltä, että vaikka että minkälainen auto sillä sun työkaverilla oli, kenen kyydissä sä olit, niin rouva Lohikäärme vastaa, että no se oli punainen tai se oli vihreä. Se väri niin kuin on se koko auto, mitä niin kuin. Mutta jos nyt voi olettaa, että rouva Lohikäärme tykkäsi tästä ulkonäöstä, koska hän mainitsi siitä erityisesti. Eli tämä kiinnittää niin kuin myös, sanoisiko nyt sellaisen ei niin autoihmisen huomioon tämä auto, että tässä on kyllä sellaista presenssiä, mitä ei ihan kaikissa autoissa ole. Sellaisia yksityiskohtia, hienoja yksityiskohtia, niin tuolla keulassa puskurissa on sellaiset, onko ne nyt päivävalot, sellaiset hienot valoviirut siellä niin kuin valojen alapuolella puskurissa. Ja sitten tuossa helmassa löytyy pientä yksityiskohtaa siinä helmamuovissa. Melkein näyttää sille, että tässä olisi jopa pienet sivupakoputket. En tiedä onko siinä sellaista haettu, mutta vähän niin kuin pakoputken päitä siellä. Ei nyt ihan sellaista kantikasta kolmioahan se on, mutta pientä yksityiskohtaa on sinne lisätty, että olisi vähän kiinnostavamman näköinen. Myös nuo takavalot on ihan tyylikkään näköiset ja hyvin luiska tietysti toi perä sen ilmanvastuksen takia. Mutta ei tos nyt sinällään niin kun, etuvalot on mun mielestä onnistunut hyvin. Koko auto on niin kun näyttävän näköinen, varsinkin tuosta niin kun etukulmasta, niin siitä se niin kun näyttää mun mielestä tosi kivalle. Ja ei ole ehkä niin kun sorruttu sellaisia tyypillisiä kiinalaisia design-juttuihin, että vähän semmonen ehkä hillitympi. Ja uskoisin, että sen takia tämä tulee olemaan myöskin aika suosittu auto Euroopassa. No sitten täällä sisäpuolella, niin no täällä nyt sitten ehkä vähän enemmän näkyy sitten tämä kulttuurinen ero. Täällä on vähän kaikkea enemmän nyt, jos taas vertaa siihen Tesla Model 3:een, niin täällä on todella paljon kaikkea enemmän. Siis täällä on materiaaleja hyvin monenlaisia, muotoja löytyy, on tietysti 2 näyttöä ja hoodie. Ja sitten mikä on tää PYDn tavaramerkki, niin on tää kääntyvä keskinäyttö. Ja tietysti tuossa navigointikäytössä toi pystyasento on ihan ok, mutta kyllä mä ainakin tykkään tästä vaaka-asennosta. Jo ihan senkin takia, että
toi puhelimen tila tässä näytön alla menee aika pieneksi, jos tuo pystyy asennossa. Mutta hallintalaitteet muuten on aika perinteiset. Ajosuunnan valitsin on tässä keskikonsolissa. Tässä on aika paljon fyysisiäkin painikkeita. Ja myös tietysti ratista löytyy nämä perinteiset radion ja ton vakionopeussäätimen painikkeet. Ja ihan perinteiset vilkut on kummallakin puolella ja sikäli niin kuin hyvin helppoa tämä käyttäminen, ettei ole mitään kovin suuria ihmetyksen aiheita. Ehkä mun silmään nyt eniten tässä sisusta tarttuu tää keskikonsolin ja näiden ovien tää tällainen kuvioitu kiiltävä muovi. Tää on mun mielestä vähän sit semmonen halvan näköinen, että mä olisin kyllä nää tehnyt vähän eri lailla itse, että nää nyt sitten vähän mun mielestä pilaa tunnelman ja myöskin sitten tää vähän tällainen sinertävä sisustan väri. Tässä koetaulussa on tällaista vähän niinku mokkanahkaa tai alcantaaraa ja sitten penkit on tällaista keinonahkaa perforoidut kylläkin. Muuten laitetaan täältä tuuletus päälle noihin penkkeihinkin, koska täällä sellainen pitäisi olla. Voi olla, että mä en kyllä löydä sitä tuolla, se on vent heating. Tosta pannaan tuuletus päälle. Ai että mukavasti alkoi puhaltelee tonne selkää viileitä ilmaa. Siis pikkusen ehkä tällainen rauhaton tää sisusta, mutta kuitenkin taas jos vertaa siihen Model 3 Teslaan, niin kyllähän tässä niin kuin jotenkin saa enemmän vastinetta rahalle tässä autossa, että on enemmän tätä, ehkä vähän sellaista enemmän premiumin tuntua. No penkistä voisi sanoa, että penkkihän on aika hyvän tuntunen, taas mulle vähän lyhyttää etureuna, mutta tässä saa hyvin säädettyä kyllä asennot, että sen puoleen ei ole. Tässä on etureunan korkeussäätö ja ratin syvyyttä saa säädettyä ja hyvin näkyy myöskin mittaristo ja tietysti hudi näkyy hyvin tuolta ratin yläpuolelta. Ja se mikä täytyy kyllä sanoa näistä käyttöliittymistä, niin nämä on kyllä kehittynyt huimaa vauhtia näissä kiinalaisissa autoissa, koska nämä on todella tyylikkäitä jo. Kyllähän tää nyt vähän sellaista värien sekamelskaa välillä on, mutta alkaa olla jo sellaista vähän hillitympää tää meininki, mutta kuitenkin tyylikästä ja näyttävää. Ja takapenkillä on myös hyvin tilaa, että pituutta tässä autossa on 4,8 metriä ja mun tietääkseni tää on pelkästään sähköautoksi tehty, niin tästä ei ole mitään polttisversioita ja ihan tasainen lattia täällä takapenkilläkin ja sikäli on hyvin jalkatilaa kaikille kolmelle siellä. Otetaan toi ylinopeusvaroitin pois, kun se koko ajan piipattaa, jos on kilometrikin yli. Ja iso tyylikäs lasikatto, taas selvästi on haettu kilpailijasta vähän mallia. Ja takakontti on tietysti tommonen sedanmainen pieni luukku ja aika syvä se tavaratila sinne. Mut ihan hyvin siellä on litroja kuitenkin ja pieni frankki löytyy myöskin, olikohan 50 litraa sen tilavuus. Mut kyllä tässä niin kun on sellaista ylellisyyttä tässä sisustassa, mitä nyt sitten ei ehkä ihan kaikissa saman hintaluokan autoissa ole. Et kun otetaan huomioon tämä noin 50 000 € hintaluokka, niin myös tässä sisustuksessa niin ollaan mun mielestä kyllä hyvällä tasolla. No sitten jos puhutaan ajettavuudesta, mä oon nyt kuitenkin ehtinyt ajaa tässä sen saman koeajolenkin suunnilleen kuin yleensä mullakin ja tää on kyllä ollut todella miellyttävä kokemus ajomukavuuden suhteen. Mä tykkään tästä ohjauksesta, ei nyt mikään superurheilullinen, tää ei ole mitenkään missään suhteessa, mutta tällaiseen normaaliin ajamiseen niin todella hyvä kompromissi. Toimii ihan hyvin täällä moottoritielläkin ja sitten myöskin tuollaisella pienemmällä mökkitiellä, niin dynaamisen ajon ystävilläkin on ihan kivaa tämän auton kanssa. Nyt ajellaan tässä mittarin mukaan vähän vajaa 130, niin kuulette nyt tämän metelin sitten mikä täällä on. Et ei tää nyt varmaan ihan hiljaisimmasta päästä ole. Ja jos nyt katsotaan, no täällä on kyllä tuplalasit. Et kyllä tässä niinku on panostettu siihenkin, mutta rengasmelu kuuluu aika selvästi tänne sisälle. Tietysti nyt sitten asfaltin karheudestakin on kiinni, että ajaako ihan raiteessa vai raiteen vieressä, niin siinä on aika suuri ero, jos ajetaan tää reunassa, niin paljon hiljaisemmaksi menee tää. Sitten jos puhutaan näistä
arvoista, lukuarvoista tämän auton osalta, niin tämähän on siis neliveto. Takana on kestomagnetoitu sähkömoottori ja edessä on sitten asynkroninen sähkömoottori ja yhteisteho 530 hevosvoimaa ja 670 newtonia vääntöä. Eli todella suorituskykyisestä autosta on kyse ja tämä alusta on mun mielestä ihan riittävän hyvä tähän autoon, että tämä ei huonollakaan epätasaisellakaan pinnalla niin tunnu mitenkään tekevän mitään yllättäviä liikkeitä, vaikka tehoa on aika paljon käytettävissä. Ja varsinkin niin kuin mutkista lähtö tällä, niin todella hyvin kivasti lähtee ulos mutkasta ja on niin kuin sanoisin, että dynaamisen ajon ystäville. Nyt en tietenkään päässyt kokeilemaan näitä luistonesto- ja talviominaisuuksia, kun ei ole sellaiset paikat eikä kelit, niin nyt vaan päästään kokeilemaan tällaista dynaamista grippiajoa, mutta ihan hyvän tuntuinen auto tää on kyllä ajettavuuden suhteen. Ja akkuahan tässä oli 82 kilowattituntia ja nyt käytetään näissä PYDeissä tätä Blade-akkua, eli ne akkukennot on sellaisia pitkittäisiä, pitkulaisia litteitä kennoja ja siinä sitten saadaan jotain etuja. Voi olla, että sen lämmön siirtymä on sitten jonkun verran parempi, koska sinne aina jokaisen kennon väliin voidaan laittaa sitten jäähdytyspintoja. Ja myös se paloturvallisuus on PYDn mukaan parempi, eli tällainen penetration test, naulatesti, eli lyödään iso teräsnaula akusta läpi, niin tää on kaiketi hyvin turvallinen tää Blade-akku. Ja pikalatausnopeus oli 150 kilowattia, kotilataus, AC-lataus 11 kilowattia. Eli ne on niinku ihan kunnossa, eli ollaan nyt taas siinä pikalatauksenkin osalla noin 2 kertaa se akun kapasiteetti. Niin silloin se on siinä vähän alle puoli tuntia se 10-80% latausaika. Ja kulutus on mun mielestä ollut tässä ihan kohtalainen. Nyt mä en ole ehkä ihan hirveästi ajanut sellaista normaalia 80 tietä, että tää on ollut pääasiassa tätä moottoritietä tai sitten vähän dynaamisempaa ajoa, mutta nyt tässä moottoritiellä 22 kilowattituntia on viimeisen 50 kilometrin kulutus. Ja 21 on ollut tää koko reissu. Ja tää on muuten aika hyvä tää kuljettajanäyttö, koska täältä pystyy säätämään myös esimerkiksi ilmastoinnin puhallusta, lämpötilaa. Sitten täältä löytyy myöskin tollanen kiihtyvyysmittari 0-60 mailiin. Ja itse asiassa tuossa videon lopussa sit käydään taas testiradalla kokeilemaan, että miten tää kiihtyy 0-100 ja myös noin 200 metrin matkalla, mikä on loppunopeus. Mutta toimintamatka siis tällä on nyt tällä hetkellä 64% akkuu jäljellä ja 300 kilometriä. Eli semmoinen 150 kilometriä per 30%, eli 450 kilometriä pitäisi 450-500 kilometriä nyt sitten taittua. Jos laskee nyt sillä 21 kilowattitunnilla, niin sellainen 400 olisi se range sitten näissä keleissä. Nyt on siis ihan tällainen optimaalinen 27 astetta, että ei tarvi akkua lämmitellä ja pikkusen kabiinia ja tietysti jo jäähdytetään, mutta muuten kulutus on aika pieni. Sitten näistä ajoavustimista ja sähköauto-ominaisuuksista muuten, niin yhden polkimen ajoa ei oikeastaan ole, että regeneraatio saa vähän säädettyä, mutta se on kuitenkin aika heikko ja se ei varsinkaan se ei pysäytä. Ja sitten mikä nyt on vähän harmittanut tässä moottoritielläkin, niin tämä autopilotti ei toimi. Tämä sanoo, että cannot activate due to current road conditions. Eli ei voi aktivoida autopilottia tieolosuhteiden vuoksi, ja nyt on kyllä niin optimaaliset tieolosuhteet ja hyvät viivat ja kaikki, että mä en ymmärrä miksei tää nyt osaisi lukea. Tää ei nyt sitten oikein herätä luottamusta, jos näissä keleissä ei pysty lukemaan kaistaviivoja, niin miten sitten kun ollaan vähän syksymällä ja pimeämmällä ja vähän luntatiellä, niin käytännössä tässä ei nyt siis ole ollut autopilottia ollenkaan. Adaptiivinen vakkari kyllä on aktiivisena. Ja sitten toinen juttu, niin perinteisesti näissä pydeissä niin toi radio on niin kuin aivan onneton. Et se kyllä toimii taajamissa jonkun verran, mutta sitten kun mennään vähänkin kauemmas, niin sitten alkaa kanavat häipymään kokonaan. Että se on kyllä
aika surkeeta, mutta ehkä se kertoo vaan mun vanhanaikaisuudesta, kun taas PYDn huonosta radiosta, että ei ole panostettu siihen. Varmastihan siellä osattaisi tehdä hyviäkin radioita, jos siihen olisi tarvetta. Ehkä siinä nyt sitten on vähän säästetty, kun on tehty vähän huonompi radio. Ehkä mä oon tällainen perinteinen FM-radiomies, joka nyt sitten joutuu pikkuhiljaa taipumaan näiden Spotify ja muiden suoratoistopalveluiden kanssa. Kyllä mä siis niitäkin käytän, mutta välillä ei Bluetoothit toimi tai on puhelimesta akku tyhjä ja silloin olisi kiva sitten kuunnella jotain muuta, kun alkaa säätämään niitä yhteyksiä. Mutta periaatteessa niin PYD on hyvin varusteltuja ja niin tämä myös Siilin osalta, että tästä löytyy kyllä hyvin kaikkia varusteita, että ei tarvi paljon ruksia eikä ole varmaan paljon ruksittavaakaan tuossa varustelistassa, että väriä voi tietenkin vaihtaa. Mä näin siellä PYDn lehdistöautohallissa oli myös tällainen samanlainen sellainen vihreä, se oli vähän sellainen kuin perusvärin näköinen, mutta mä tykkäsin, että sekin oli aika hieno väri, että kivoja väreitähän on saatavilla, että kannattaa katsoa, mutta tää sininenhän on nyt niinku tää julkaisuväri ja varmasti tätä nyt menee, että tää on kyllä ihan tämmönen arvokkaan näköinen. Ja nyt sitten tämän auton, koeajoauton hinta on 52 270 €. Eli lähtöhinta tälle nelivetomallille on 50 990. Eli siinä nyt tullaan tähän kohti, missä tämä auto loistaa. Tämä on hyvin tasainen suoritus ja varsinkin hintaan nähden, niin tässä saa kyllä todella hyvän vastineen rahoille. Ei oikeastaan nyt heti tuu mieleen. No se MG4, siinä on tehoja varmaan aika lailla saman verran, mutta sitten tilaa tässä on kuitenkin enemmän ja tyylikkyyttä ja varusteita, että kyllä tämä niinku aika kokonaisvaltaisesti hyvä paketti on, että nyt toi autopilotin puuttuminen, voisiko sanoa näin, siis periaatteessa se on, mutta se ei toimi, niin se nyt sitten tietysti vähän laskee pisteitä, mutta toisaalta se on onneksi softaa, joka saadaan varmaan korjattua. Ja sitten tietysti tämä tällainen sisustan osittain vähän tällainen kiinalainen design, joka nyt joissain kohti mun silmä on vähän semmoinen halvan näköinen, niin ne nyt sitten ehkä vähän laskee sitä haluttavuutta tämän auton osalta. Ja tietysti se, että tämä on nyt sitten kiinalainen, niin se on varmasti monille sitten geopoliittisesti semmoinen aihe, että sitä joutuu vähän miettimään. Mutta muuten kyllä niin ominaisuuksien suhteen tässä on todella hyvä auto. Hinta-ominaisuudet suhde on todella kohdallaan ja miellyttävä matkakumppani. Ainut ehkä sellainen pieni juttu, nyt heti huomasin tai taas huomasin, että tämä keskikonsoli nyt meikäläisen polvelle sattuu just tuohon farkun ja sitten tämän keskikonsolin materiaalien saumaan, niin siinä on 2 saumaa nyt päällekkäin, niin se vähän ikävästi painaa mun polvea, mutta muutenhan täällä on kyllä kabinissa aika lokosat oltavat. Ja sitten se, mikä tietysti näissä Kiinan autoissa on hyvä, niin pitkä takuu, 6 vuotta 150 000 kilometriä. Ja sitten akkutakuu on tietysti 8 vuotta 200 000 kilometriä, eli sekin on aika pitkä. Huoltoväli on 1 vuosi tai 20 000 kilometriä, että siinä kohti nyt tietysti sitten annetaan esimerkiksi Teslalle ja Volkswagenille vähän tasoitusta, että tässä on vähän näitä huoltoja sitten tiuhempaa. Ja tästä löytyy myös sitten takavetomalli. Hinta alkaa siinä 47 000 ja risat. Mutta mä sanoisin kyllä, että se 3 tonnia kannattaa ottaa sitten tähän nelivetoon, koska se on sitten taas antaa niin paljon enemmän, varsinkin talvella täällä Suomessa, että ei kannata sitä jättää ottamatta. Joo, ja sitten puhutaan vielä painosta hetkinen, ja nyt jos verrataan taas siihen Teslaan, niin Tesla on useamman 100 kiloa kevyempi kuin tämä. Myös tietysti siinä on sitten tarvitaan tehoa vähemmän. Ja se tuntuu kyllä tää paino tässä selvästi. Ja mä tykkään, että se tuntuu niinku sillä lailla, että tää on niinku isompi auto. Tää tuntuu isommalta autolta ja se on mun mielestä ihan hyvä asia, että tää on niinku vakaampi. Tietysti nyt sitten jos olisi kovin dynaamista jotain rataa jo, niin silloinhan siitä painosta ei ole mitään hyötyä. Mutta kun tämä ajaminen nyt kuitenkin on enimmäkseen tällaista
moottoritie lönköttelyä, niin silloin se paino tekee sellaista rauhallisuutta. Eli tää oli vähän yli 2 tonnia tämän paino ja Tesla on sitten siellä 1800 kiloa. Ja tähän saa myös vetokoukun, 750 kiloa jarrutonta ja 1500 kiloa jarrullista kärryä, mikä nyt tietysti monelle suomalaisille on tärkeää, että sais myös tällaiseen vähän performance-henkiseen autoon sen vetokoukun, niin taas kerran niin ei oikeastaan löydy sellaisia syitä, että miksi tämä ei teknisesti toimisi Suomessa tämä auto PYD-siili, koska kaikki ominaisuudet on kyllä hyvin linjassa. Joo, sitten päästään siihen ehkä tämän auton siihen suurimpaan kysymysmerkkiin, ja se vähän nyt heijastuu mulle näiden maahantuojan lehdistöautojen noutojen kautta. Siis ainut asia oikeastaan, mitä mä en näissä autokoeajoissa pysty arvioimaan, niin on sitten se huollon toimivuus ja se jälkimarkkinoinnin toimivuus, että millaista se sitten on, niin sitähän mä en näe. Et ainut, mihin mä nyt voin niin kun katsoa, niin on se, että mitä mä näen silloin, kun mä haen sen auton ja palautan sen auton. Niin tässä oli nyt semmonen tapaus, että PYD luovuttaa nämä lehdistöautot tuolta showroomeistaan lehdistön käyttöön, ja siellä on sitten vaan yksi ihminen, joka hoitaa sen showroomin autoesittelyt ja myös sit lehdistöautojen hallinnoinnin ja luovutukset. Ja showroomi on kuitenkin auki noin 12 tuntia päivässä, niin eihän se ihminen voi olla siellä 12 tuntia työaikalain puitteissakin, niin siinä oli nyt sitten pientä sellaista aikatauluhässäkkää, ja täytyy sanoa, että kyllä hienosti hoiti tämä lehdistönainen tämän tilanteen, koska oli hieman tuohtunut toimittaja siinä, kun joutui toteamaan, että ei täällä olekaan ketään paikalla, vaikka se showroomi oli auki, niin ei ollut ketään luovuttamassa autoa. Vika oli minussa, mä olin pari tuntia myöhässä sovitusta ajasta, mutta oletin, että siellä on kuitenkin ihminen, koska showroomi on auki. Mutta näin ei ollutkaan. Mutta sitten mä jäin miettimään sitä, että kuvastaako tämä nyt sitten tätä tuoreen ja uuden merkin organisaation ohuutta vielä tässä kohti, että yksi ihminen joutuu niinku tekemään tosi monta asiaa. Että sitten jos mä vertaan taas jotain toista merkkiä, vähän näitä isoja perinteisempiä merkkejä, niin siellä on 2-3 ihmistä hoitaa pelkästään näitä lehdistöautoja ja viestintää ja sitten tätä PR-toimintaa. Ja siellä on aina niin kuin varamies, ei varmasti tarvi pettyä, kun menee sinne mihin tahansa aikaan liikkeen aukioloaikana, niin jos on sovittu, että auto voi noutaa sinä päivänä, niin avaimet kyllä löytyy sitten sieltä tiskiltä vähintäänkin. Mutta jos ei ole sellaista tiskiä, niin sitten se on vähän vaikeaa. Tämä on nyt se mun kysymysmerkki, että mulla ei ole nyt tähän oikein mitään tietoa, että miten tämä jälkimarkkinointi on sitten hoidettu Suomessa. Että se on vähän se kysymysmerkki, että se kannattaa nyt sitten selvittää, että missä auton huollot tehdään. Ja itse asiassa mä voisin vaikka soittaa sinne saman tien. No joo, ei nyt vastata, mutta ja nyt on siis lauantai, ettei nyt sinällään mikään ihme, mutta sitten taas kun vertaan erääsenkin perinteisempään tähtimerkkiin, niin siellä kun soittaa Pekalle, voi sanoa, että mihin aikaan vuorokaudesta tahansa, jos hän on vaan hereillä, niin kyllä aina vastaa ja ystävällisesti auttaa kaikkiin mahdollisiin kysymyksiin. Että eroja mä näen ainakin nyt tässä mun näkökulmastani aika suuria näissä toiminnoissa, mutta siis vähän se kysymysmerkki, että kun tämä organisaatio vaikuttaa olevan aika ohut, niin miten se sitten toimii sitten siellä jälkimarkkinapuolella. No niin, nyt saatiin PYD:n edustaja kiinni ja olin aivan väärässä. PYD:llähän on siis tämä huolto kautta myyntiverkosto, niin olikohan täällä 16 tai 15 myyntipaikkaa ympäri Suomea ja 13 huoltoliikettä pohjoisin Rovaniemellä. Et kyllä on aika paljon parempi tilanne ilmeisesti kuin esimerkiksi Teslalla noiden huoltopaikkojen suhteen. Ja siellä on useampia henkilöitä
koulutettu, ettei olla vaan yhden koulutetun huoltomiehen varassa per piste, vaan siellä on useita. Että onneksi olen väärässä. Siinä mielessä sekin huoli poistui nyt sitten PYD:n osalta. Ja sitten huomasin tuossa, kun autoa imuroi tässä viimeistä palautusta varten, niin nämä matot on todella nerokkaat. Tässä on siis yhdistetty tällainen muotoon valettu muovinen kaukalomatto ja sitten kangasmatto. Ja nämä tulee nyt siis auton mukana. Nämä ei ole mun käsittääkseni mitään jälkiasennustavaraa, vaan sä voit kesällä ajella näin kangasmatoilla ja sitten kun alkaa kurakelit, niin irrotat ton kangasmaton ja sitten siellä alla on tommonen kaukalomatto. Nerokasta. Tästä vois muutkin ottaa vähän mallia. Ja sitten vielä pahoittelut tälle PR-henkilölle siellä Tapiolan showroomissa, koska nyt toimittaja oli vähän huonolla tuulella, kun ei saanutkaan autoa ja joutui ajelemaan 3 tuntia edestakaisin, mutta oli kyllä nyt hienosti hoidettu siellä päässä, että todella kohteliaasti vastattiin, että siellä nuori henkilö osasi käyttäytyä todella hienosti. Kaikki pisteet sinne ja pahoittelut näin vielä jälkikäteen, että toimittaja nyt vähän suivaantui ja vähän meni tunteisiin. Anteeksi. Muuten just hokkasin, että tässä PYD-siilissä, jos laskee hevosvoimat ja hinnan, niin yksi hevosvoima maksaa aika lailla 100 €. Ja missä muussa autossa pääsee samaan tehohintasuhteeseen, niin voisi olla, että se MG4 on aika lailla samat, jos se oli jotain 44 000 ja siinä oli 430 hevosvoimaa. Tuleeko mieleen jotain muuta, missä olisi vielä parempi hintasuhde? Joo, yksi pieni puute täältä vielä löytyi, kun täältä kattelin näitä latausvalikoita, niin täällä ei nyt näyttäisi olevan tätä akun esilämmitystä. Mutta ehkä me palataan tähän sitten vielä tuolla talvella, että miten se kulutus ja latausnopeudet sitten menee todellisuudessa siellä talvikeleissä. Sitten semmonen juttu, että täällä on vielä ihan perinteinen käynnistys stop-painike. Vaikka tässä on niin kuin avaimeton sisääntulo autoon, niin vielä pitää kuitenkin käynnistää auto. Tällaisia ihan pieniä juttuja vielä, mitä voisi sitten vähän viilata. Mutta onhan tää suorituskyky aika tuuhea. Nyt ollaan taas täällä aivan mahtavalla Voikosken testiradalla ja myöskin Electric Weekendin näyttämöpaikalla. Ja nyt ollaan tällä PYD-siilillä sitten tässä valmiina ottamaan pientä kiihdyttelyä. Ja nyt on kyllä aika optimaaliset kelit. Tässä on, mitä se on, 26 astetta lämmintä. Rata on aivan kuiva ja lämmin. Eli pitoa pitäisi kyllä olla hyvin nyt tälläkin kertaa. Ja tässä on itse asiassa tässä PYD:ssä itsessäänkin, niin täältä löytyy täältä valikosta tällainen kiihtyvyysanturi. Niin tää sitten katsoo 0-60 mailiin tuon nopeuden. Mutta me varmaan mennään tuo 200 metriä, mikä talvellakin, ja katsotaan paljonko sitten loppunopeus on siellä. Ja niin on, meillä on tää kiihtyvyysanturikin vielä. Pannaanpa sekin vielä. Joo, tässä kun odotellaan, niin mä voin vähän kuvailla vielä tätä PYD:tä. Ja tää kyllä näyttää tosi hyvältä tässä auringonpaisteessa tässä. Niin on kyllä niinku kivan näköisiä muotoja tuossa keulassa ja kyljessä, että on niinku hyvin tommonen dynaamisen näköinen auto. Että sen näköinen, että tää kyllä haluaakin kulkea tää auto. Että menohalut näkyy päälle päin. No niin, nyt olisikin jo toi kepsi valmiina. Tää on kyllä todella sulavalinjainen, että toi tuulilasikin on hyvin loivassa kulmassa. Ja en kyllä yhtään ihmettele, että tätä myös Teslaa Model 3 verrataan, mutta kyllä tässä on kaikkea niinku pikkusen enemmän siis niinku visuaalisesti, että tää ei ole ihan niin pelkistetty ja jotenkin sellainen niinku vähän jotenkin muhkeampi joka suuntaan ja enemmän muotoja ja täällä sisustassakin on enemmän kaikenlaista featurea. Nyt se on valmiina. Nyt ei muuta kuin painetaan lappu lattiaan ja katsotaan miten tää tästä lähtee. 3, 2, 1, aja. Ei tapahdu mitään.
koska ajosuunta ei ole valittu. Perinteinen. Otetaan uudestaan. Painetaan uudestaan kiihtyvyysanturi, kiihtyvyysmittari päälle, jarrupohjaa, kaasupohjaa ja sitten päästetään ismään. Vähän pyörä jopa sutastossa ja nyt satanen. Paljonko tulee tonne valotolpalle vauhtia? 164, eli vähemmän kuin mitä oli noilla BMWllä ja Smartilla. 3,9 näyttää nyt toi auton oma kiihtyvyysmittari kiihtyvyydeksi. Ja mitäs toi näyttää? 3,92. Kyllä se aika lailla saman verran näytti, että sillä niin kuin ihan luotettavaa lukemaa toi auton omakin kiihtyvyysmittari sitten antaa. Mut joo, ihan sillä sivistyneesti lähti. Ei nyt mitään tietenkään dramaattista voi olla, kun pitoa on. Et pikkusen se ehkä pyöräytti rengasta tossa ihan lähdössä, mutta muuten kyllä tuli nätisti. Ja niin kuin jäljistäkin nyt tossa näkee, niin eihän siinä mitään sutimisia tietenkään ole. Ehkä olisiko tossa valkoisella viivalla sitten vähän pyörä päässyt sutaseen, kun se on vähän liukkaampi. No, kai se nyt on vielä toisenkin kerran vetästävä, kun kerran on taas mahdollisuus täällä radalla, niin eihän sitä nyt, mitäs sitä nyt, täytyyhän sitä nyt vielä toisen kerran kokeilla, pannaan vielä toikin päälle. Kaikki valmiina, paikoillenne valmiit, hep. Joo, kyllä lähtee. Siinä meni 100 ja kohta tullaan 200 metrin tolpalle noin 165. No se oli kyllä ainakin hyvin toistettava. 3,9 se nakuttaa kyllä toi ajanottolaite aika tasaisesti. Että sikäli tasasta suoritusta. Mitäs tää näyttää? Tästä alkaa akku hyytyy. Nyt mä en näe, kun se on niin pimeä, mutta katsotaan se sitten tuohon videon päälle. Mut hyvin kyllä, hyvin lähtee. Helppohan tää on sähköautoilla, kun aina se menee samalla lailla, ettei mitään jännitystä, että onnistuuko vaihdot ja millainen oli kytkimen luistatus ja oliko nyt hyvä linja radalla ja kaikkea muuta sellaista, niin sehän tästä kaikki puuttuu. En mä tiedä, onko se hyvä vai huono. Jotenkin mielestä varmaan se kaikki urheilu jää nyt tästä pois, mutta toisaalta tasainen suoritus myöskin saattaa luvata hyviä lopputuloksia. Jos nyt jotain kilpaa ajettaisi, onneksi ei ajeta. Mutta hei, käyhä kommentoimassa, mitä tykkäsit PYD-siilistä ja voisiko tässä olla sulle auto ja onko tää sun mielestä parempi kuin tää nyt iänikuinen Tesla-vertaus, mikä nyt ei tietenkään huono kliseinen vertaus, mutta kuitenkin varmaan sillain niin kuin ihan aiheestahan se tulee. Harkitse vakavasti kanavan tilaamista. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi!